Väliovet on paikoilla, mutta ulko-ovien avautumista joudutaan vielä semmoinen 1,5 kuukautta odottamaan. Mutta sillä aikaa voitaisiin käydä katsomassa, että mitä meillä on tässä viimeisen muutaman viikon aikana saatu tää työmaalla aikaa. Tehdään pieni kierros. Ja niin kuin näkyy, niin me ollaan tää meidän tuulikaappi ollaan saatu tänne jo tosi hyvään malliin ja nyt ollaan saatu nämä lasikki asennettua, eli tää rupeaa olemaan sähköistystä vailla valmis. Meillä on liukuovet ja kaikki asenneltu ja se on sitten vaan enää ajan kysymys, vähän viimeistelyhommia, että meillä on tuulikaappi täysin valmis. Lattian parissa täällä on myös tehty hommia, eli tää on tasoitettu ja tähän tulee sitten matto asennetaan tähän syvennykseen. Tohon nurkkaan meillä tulee sitten se meidän ottomaatti ja sitten tähän niin meillä tulee pakettiautomaattia. Ja se mistä oli jo aikaisemmin vähän juttua, niin on tämä meidän torialue, niin edelleen pitää olla kyllä äärimmäisen tyytyväinen, että tämä tekniikka saatiin täällä kulkemaan mahdollisimman tuolla katon rajassa, niin silloin tämä pysyy myös tämmöisenä avaran näköisenä ja ei tule semmoinen liian ahtaan tuntune. Tähän meillä tulee sitten hevikaluste ja sitten tulee salaattipaaria, leipäkalustetta ja sitten semmoinen keskilatti ja kylmäkaluste, mihinkä tulee sitten noin kaikki meidän täällä itse tehdyt ja pakkaamat tuotteet, niin ne tulee sitten jatkossa mitä suurimmalla todennäköisyydellä löytymään sieltä. Valaisimet on aika lailla kaikki asennettu, pois lukien näihin mustiin kiskoihin tulevat noin spottivalaisimet. Eli ihan näillä näppäimillä niin päästään näistä ledinauhoista eroon ja saadaan tänne ihan oikea myymälävalaistus sitten päälle. Sitten mä haluan näyttää yhden uudistuksen, joka ei niinkään näy, mutta se tulee kuulumaan. Eli tästä kun käännetään katse kattoon, niin tiedättekö mikä siellä on? Se on aivan oikein, se on kaiutin, eli jatkossa meillä tulee sitten kaupassa kuulumaan niitä pirun ärsyttäviä mainoskuulutuksia ihan non-stoppina. Ei vaiskaan se, että tulee ihan musiikkikäyttöön. Pyritään pitämään sieltä kaikki ylimääräinen pois ja volumet sillä tasolla, että kaikki viihtyy, mutta kuitenkin semmoinen, että se vähän luo semmoista viihtyisyyttä myös tänne kauppaan. Sitten tuolla meillä on tällä viikolla ehkä isoin urakka ollut, nimittäin kaupan perältä meillä nykyään löytyy maitokaappi. Ja nyt on kyllä pakko sanoa, että on maitokaapilla koko ja näköä, nimittäin suurin piirtein tämän verran meillä oli tilaa siinä meidän vanhassa maitokaapissa. Ja sitten kun tästä lähdetään katsomaan, niin tämä on reilusti yli tuplat siihen, mitä meillä on aikaisemmin ollut, tämä meidän maitokaappi. Ja tänne tullaan sitten saamaan, sinne tulee mehut, siihen tulee maidot, perusmaidot tulee itse asiassa sille rullakoille, niin ei varmasti lopu hyllystä kesken. Sitten tulee UHT-maidot ynnä muut litran isoissa purkeissa olevat maitotuotteet. Sitten tästä eteenpäin 4 oviparia, niin siihen tulee sitten nämä kaikki jogurtit, rahkat ynnä muut proteiinivälipalat, niin ne löytyy jatkossa siitä. Ja tälle tämä näyttää täältä meidän puolelta. Eli täällä on tämmöiset lirpakkeet, jotka saadaan sitten vedettyä eteen, kun ei hyllytetä. Ja tämän kautta sitten saadaan tuotteet esille ja tähän tulee vielä semmoiset rullat päälle, että kun me laitetaan tuote siihen, niin sitten se rullaa automaattisesti sinne eteen ja on siitä sitten teidän helposti otettavissa. Mutta tämä on kyllä erittäin suuri parannus siihen vanhaan maitokaappiin nähden ja varmasti palvelee, ensinnäkin tehostaa meidän toimintaa, meillä on parempi hyllysaatavuus ja sitten myös niin kuin asiakkaan puolelta niin ihan varmasti niin palvelee paremmin isommalla ja laajemman valikoiman muodossa ja helppouden muodossa. Aikaisemmin oli juttua myös tästä lattiasta, eli tämähän on nyt hiottu, jyrsitty ja kiilotettu ja sen jälkeen pinnotettu. Nyt tämä on toki aika likainen, kun tässä on sitten tehty töitä, mutta tämä tulee tästä vielä viimeistelyn jälkeen niin olemaan aika paljon tätä nykyistä parempi, mutta onhan tässä aika valtava ero siihen aikaisempaan. Eli jos katsoo tuota tuulikaapin heijastustakin tuosta lattiasta, niin kyllähän tämä niin on 100 kertaa parempi kuin se vanha. Ja mietitkö, että mikä levy se täällä nojailee tähän tolppaan, niin tämä tulee olemaan yksi osa meidän myymäläilmettä. Jätetään se nyt vielä vähän auki, että mihinkä sitä
tulee, mutta tämän ympärille tulee aika paljon kaikennäköisiä muita komponentteja. Tämä on siis sitä samaa vaaleita tammikuosia, mitä meillä tulee noihin muihin kalusteisiin. Ja sitten tietysti nuo mustat viivat niin pelaa ihan hyvin yhteen noiden meidän mustien kylmälaitteiden ja teollisen hyllyjen kanssa. Niin ainakin niin kuin se värimaailma pitäisi sopia hyvin yhteen. Mutta mitä mieltä olette tästä kuosista? Onko liian levoton vai näyttääkö hyvälle? Tietysti harvoin sitä katsotaan niin kuin hirveän siitä läheltä, mutta kertokaa ihmeessä tuohon alle teidän mielipide. Ja se onkin oikeastaan mitä meillä on tuolla myymälän puolella tapahtunut. Sitten lisäksi on tehty aika paljon hommia vesikatolla. Sinne on tullut laitepetiä meidän lauhduttimille ja sitten teknisessä tilassa niin sinne on tullut ilmanvaihtokonetta, ryhmäkeskusta, pääkeskusta ja kylmälaitteiden pumppuasemaa. Eli siellä on tehty tekniikan parissa paljonkin hommia. Ja sitten tietysti tänne meidän keittiöön, niin tuossa on lappu, että loppusiivous tehty, eli älkää tulko enää sotkemaan tänne. Täältä tietysti puuttuu vielä Metoksen toimittamat noin rosterikalusteet, mutta noin niin kuin pääpiirteittäin niin tämä meidän keittiö rupeaa olemaan valmis. Huuva ollaan saatu tänne, eli siinä huuvan alla niin meillä on sitten uunit ja kaikki muut tuollaiset niin kuin keittiölaitteet, joilla tullaan kypsentämään sitten ruokaa. Ja tästä keittiöstä puheen ollen, niin vaikka mä oon nyt tällä viikolla tehnytkin meille sellaisen noin 70 tuotteen reseptiikat valmiiksi, niin kuitenkin edelleen niitä toiveita kaivataan, että jos on jotakin, mitä erityisesti lähikaupasta haluatte helposti, nopeasti tulevaisuudessa mukaan, niin kannattaa sitä nyt tässä kohtaa toivoa ennen kuin ruvetaan sitten tekemään koevedoksia täällä meidän uudessa keittiössä, niin saadaan sitten varmasti teidän haluama tuotteistus tonne hyllyyn, nimittäin se ei paljon lohduta, jos meikäläinen on tehnyt 70 reseptiä, josta 65 on umpisurkeita ja kukaan ei niitä halua, niin se 5 tuotteen tuotteistus on aika ohut kuitenkin siinä kohtaa, niin laittakaa ihmeessä niitä toiveita tulemaan. Ensi viikko sitten itse asiassa se tulee olemaan äärimmäisen mielenkiintoinen, nimittäin tuonne myymälän puolelle niin meillä tulee tiistaina, olisikohan 3 rekka-autolastillista kylmälaitteita, eli kaikki kylmäkaapit, keskilattiakalusteet, omakoneelliset kylmät, pakastekylmät, kaikki tulee ensi viikolla ja tiistaista eteenpäin niitä ruvetaan myös laittamaan paikoille. Ja toivotaan, että siinä loppuviikon tienoilla niin meillä olisi jo semmoisessa kunnossa toi myymälä, että pystyttäisiin vähän katsoa, että mille se visuaalinen ilme niiden kylmälaitteiden kanssa näyttää. Ja se on semmoinen, että se tulee kyllä muuttamaan tuota myymälän puolta todella paljon, niin sitä ainakin itse odottaa erittäin innolla. Ja että varmasti näet sitten ensimmäisten joukossa, että mille tämä myymälä tulee näyttää, niin kannattaa seurata meitä tosiaan täällä Instagramissa, Facebookissa. Ja lisäksi mä luulen, että harva on hoksannut, mutta YouTubessa niin meidät löytää nimellä Kauppiasveljekset, niin kannattaa myös siellä seurailla. Siellä on yleensä vähän pidempää pätkää sitten näistä videoista, niin saa vähän ehkä enemmän irti sitä kautta. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin katsotaan ensi viikolla, kun meille rupeaa tosiaan valumaan niitä kylmälaitteita ja mä teen sitten uutta päivitystä, mutta siihen saakka niin ei muuta kuin morjes!